Ja Miikka. No Janne, sit, nakkis on siitä, mistä me eilen mentiin, niin sen puiston oikealla puolella. Se on siitä tämmöistä puolta. Mikä se tänne se on tuttu vastaava? Ei siinä paljon tunnelitia. Thank you.
Nyt tulee hyvä. Kiva pikkunen. Nyt lähdetään, kun meillä on tämä seuraava, että se on kaunaa. Tämä on tiiviseen, eikö tuu? Elä mitta, kun on molemmat puhuin, niin tätä ollaan myyntä. Kato, kun se kohdataan, millä veneellä liittyy tuolla. Se on iso tullut viimeistä.